ei tästä tule mitään. Esijärven katu 27. Tässä. Kymmenen minuuttia myöhässä. Tänään tultiin vähän katsoa, minkälaista tää suflaaminen on. On tämmönen alkeiskurssi täällä Lahdessa ja me onkin näköjään aloitellut siellä jo, mutta eiköhän meikäläinen saa noin vielä kiinni, että olen katsonut suflevideota, niissä on semmoset niinku valokengät. Niin ostin tällaiset valokengät ja Finriftin väreissä tietysti, niin kyllä nää vielä lähtiessä toimi. Kato, tässä on. Voi kato valita väriä ja mennään pistää äijä lataukseen, jos nää siitä. No, ottaa noita alkeisliikkeitä, niin varmaan pääsen mukaan vielä, mä luulen. Pitäisikö antaa tää pussi kivaveinä? Eiks se anneta YouTubessa kivavei-juttuina? Kaukosäädi, on kaikki. Onks niistä vaan virta loppu? Et sä hirveen kauas pääse, niin sulla on ollut päälläni niin koko ajan lähtenyt hinnasta. No, mä oon sen verran hyvä editoimaan, niin mä voin editoida näin sen. Ne valot ja ne tulee paljon kirkkaampana kuitenkin. Hei, miten Niko saa paikalleen? Pistetään se piuhalan lataukseen. Niin tota noin. Jos joku ihmettelee, miten Nikolla on niin paljon virtaa, niin tosta se selittää. Meikäläinen ottaa sitä suoraan tota noin, seinästä. Meillä on kaksi. Tässä on muunnettu tää nyt vähän pienempiin voltteihin. Että tota. Stressi. Mitä tää on stressi? Aamana syke. Se on jo niin kuin hyvä juttu. 86 oli muuten toi leposyke. Mut siis tässä voi nyt ottaa pikku naamukuva, että miltä mä näytän niin kuin tosi stressaantuneelta. Että en mä nyt niin kauhean stressaantuneen näköinen, mutta kello näyttää vähän jotain muuta. Mun kärsivällisyys ei kyllä riitä odottaa, että nää latautuu nää kengäs, mutta tota. Joo, moni teistä halusi, että meikäläinen menee suflaamaan, niin, totana, niin nyt mä oon täällä aloittelijatunnilla, tai mikä tää nyt onkaan, niin katsotaan mitä tästä tulee. Yritetään mennä musiikkiin. Moi. No niin, sitten tää ei muuta kuin vetää vaan. Tänään me tehdäänkin TikTok-tanssijoille tuonne taustaan ja siellä onkin pojat jo aloittanut siivoustyöt, kun puretaan noin hallit, puretaan noin hyllyt pois tosta, niin saadaan vähän taustaa mukavemman näköiseksi ja sitten laitetaan vähän sinne lippuun ja pommihenkalta mä kävin katsomassa vähän noita tommosia savukoneita ja valoja ja kaiken maan diipadaapaa ja saadaan siisten näköinen tausta sinne, eli TikTok ja siis suflaajia tulee tänne huomenna tanssimaan ja totana, niin tehdään sitten siisti suflevideo. Mikko ohjaa. Sitten savukone. Pettää jotain siitä. Elikkä pommihenkka toimitti meille tämmöset valokannut ja nyt me ruvetaan miettiä, että minne kohti ne. No en tii, se selvii. Nää niinku tulee ristiin tonne. Sitten tää tulee niinku varmaan niinku tonne.
sitä valotaidetta. No, katsotaan eka, kun saadaan noi kaikki palaa, niin et miltä se näyttää ja sit lähdetään säätämään väriä. Tää on tää meikäläisen työ. Kaikilla meillä on oma työnkuva ja tää on tää meikäläisen työ. No, jonkun sekin homma pitää hoitaa. Vähän tallin siivousta, asettelua ja... Niin, ja savukonekin löytyi pommihenkalta. Ja tota, nyt mä sitten asettelen täällä yöllä näitä lippuja ja valoja. Ja tota, toivotaan, että tulee hienon näköistä kontenttia. Mä sain semmosen idean tossa yksi kerta, kun mä ajoin tallilta tota, kotiopäin, että voisit noita suflaajia ottaa tuohon hauteen eteen tanssimaan, kun se on sellainen nouseva tanssilaji kuitenkin, vähän niin kuin tää driftingikin, niin se voisi olla silleen kaksi kivaa juttua yhdistettynä. Ja sitten se yleensä lähtee siitä sitten etenee ja yleensä se lähtee meikäläisen kohdalla vähän röpöttää, että mitä kaikkea kivaa siihen sit pitää järjestää. Ja nyt sitten järjestetään valoa ja savua ja driftingautoja ja tyttöjä ja kaikkea tällaista, kyllä sä tiedät. You know it. Ujuma. Ujuma. Jees, kiitti. Moi. Moro. Ja sieltä tulee Jerry Koivuluoma. No se on hyvä. Tällainen tanssiareena me saatiin aikaiseksi. Mun mielestä tästä tuli aika hieno. Mitäs sanoo Jerry? Kyllä mä olen samaa mieltä. Kehtaa huomenna katsella. Kehtaa muutamat TikTok-tanssit vedellä siinä. Joo, me ollaan tosiaan kohta saapumassa tonne tallille. Ja meillä on Nikolla hermokirja ja meillä on vähän ahtaa tunnelmaa täällä takapenkillä. Joo. Monet meidän piti olla tallille. Siellä on viidestä asti aloittanut työharjoittelija siellä tallilla. Joo, ja mitäs muuta siellä oli? Eikö kuudelta ollut kans jotain happeningkin? Kuudelta siellä on tämmösiä suflaajatansseja, joita on tullut Jyväskylästä ja Espoosta ja Kollolasta ja Lahdesta. Ja, tuota noin, niin mun piti, tämän piti olla tuota, joskus siinä viiden orkesterilla. Niin, ja paljon kello on nyt? Kello on kuusi. Miten meni noin niin omasta mielestä? Tässä on nyt ollut vähän kaiken näistä tilannetta, kun näitä videoja kaiken maailman yhteen, mutta niin. Pidetään kiirettä ja silleen. Joo. Ja niin kuin on siis lomalla? Mä oon siis lomalla. Mä en ollut tänään töissä. Mä oon tullut vapaa-päivällä ja tehnyt näitä kaikkia hyväksäviä asioita. Et ei tää on niin helppoa, miltä tää yleensä näyttää tää meikäläisen. Mä oon vähän ressaantunut, mutta katsotaan kyllä se lähtee tästä. Mikä se ääni se oli? Joo, ei se varmaan mikään vakava ääni oli. Pemari kolisee niin paljon, että ne jollakin rupeaa ihmettelemään siellä etupenkillä. Että... Niin. Joo, katsotaan minkälainen ryhmä siellä on meitä odottamassa. Mä en siis yhtään tiedä, että... Mut todennäköisesti me ollaan ennen kuutta paikan päällä. Se on jo niinku sinänsä yksi ihme, että... Jep. Mun pulssi on alkanut pikkuhiljaa tasaantua tästä alun sekoilusta. Joo, sun pitää olla varovainen kyllä, tota, kun on tota ikääkin tullut sen verran, että... Mä en tiedä. Miten mun verenpainelääkkeet, että... Joo, mut hei, mulla on ainakin keino, millä mä nostan sun verensokeri, et meinaa, mä oon leiponut kakkua emotista mukaan. Siis, minkälaista kakkua? Mustikkapiirakka muuta kakkua. Anteeks, mitä? Joo, se kirjoitetaan yhteen. Okei, okay. Mut siis, ethän sä vois sekoittaa mustikkaa ja suklaata kesken? Se on valkosuklaat. Ai ja sen voi vai? Se on hyvää. Okei. Okay. Se on hyvää, sä kuule kohta saat maista. Okei, okay, no niin, saavutaan nytte tallin pihaan, katsotaas mikä täällä on meininki. Täällä ei autoja. Täällä ei ole vielä ketään. Eli meillä ei ole mitään hätää. Onko antanut oikea osoitteen? On tuossa ainakin Jounin auto. Hetkone. Siis, eihän ne ole vielä... Mikä se auto tuolla? No, ehkä ne on jättänyt jonnekin sinne kauemmas. Yksi auto. Yksi auto on ainakin. Tästä saadaan huvittava sisään. Joo. Oho. Moi. Moi.
näkee taas kamera kädessä. Joo. Eli Nikokin on ilmeisesti pihalla. Täällähän on kunnon setit laitettu. Vau. Wow. Hienoa duunia. Mennäänkö me Niko tervehtiin noin tytsyi? No, kun tota noin... Sä voit huutaa varovasti. Ai, okei, okay, no ei me sit mennä. Sit me ei mennä. Se ei ole mun idea. Niin. Et sä saa syytteen. Joo. Ja kamera ensimmäisenä. Mitkä fiilikset? Mitkä? En minä tiedä. Siis tota noin... Tässä hässälätää. Häsillä. Onko verenpaineet ihan hyvässä kondiksessa vielä, että syke on vähän rauhoittunut? Kato, neitsi vanha auto. Mitä tää täältä tekee? Tämä. Mä en tiedä, pitäisikö tuota, niin tuo laittaa toi. Tää valo täältä pois, kun tää antaa sillain, niin kuin vähän väärää valoa täältä. Häh? No niin, Niko, mees nyt mukaan harjoittelemaan. Ne. Vi ja ku ja se ja ka ja y ka ko ne vi ku se ka ja y ja ka ja ko ja ne ja vi ja ku ja se ja ka ja y ja ka ja ko ja ne. Koko rahan arvoset. Oi. Sä menet siihen silleen, niin kuin, että nää ja sitten nää tulee tanssia siihen. Tätä mä tarkoitin. Tai niin kuin, silleen, niin kuin, että sä yrität eka mulle niin kuin, tässä opettaa silleen TikTokia tekemään. Että Niko tehdään TikTok, tai niin kuin sitä niin, suflea. Sitten sä ajattelet, että ei tää onnistu. Ja sitten sä menet tälleen näin ja sitten se, nää tulee tanssia sitten siihen. Niin kuin, että tälleen se kuulu mennä. Niin. No se voisi olla ehkä parempi. Mä en osaa tanssia. No mut sehän on se niinku idea tässä just, että me yritetään tässä niinku kahdestaan ja sit sille ei tästä tule mitään ja okay. Sit nää tulee niinku, et ketkä osaa. Eiks näin? Joo. Tehdään silleen. Miten me voitais niinku se alku tehdä? Eli me kokeillaan nyt tämmöstä nää. Kokeile. Ota yhdellä jalalla ensin. Yhdellä jalalla? Joo joo. En mä pysy just... Noni. Joo. Miten? Melkein. Ootas nytte, mä harjoittelen eka tota jalkaa. No tee vaan. Eli tää toinen vaan menee näin. Okei. Okay. Joo. Ja sitten tää tulee ulospäin. Joo. Sitten kääntyy ja takas. Ei tästä tuu mitään. No niin, nyt. Ei onnistunut. Täällä on tämmösiä suflaajatanssijoita. Ai mitä, sehän meni hienosti. Kerros nyt vähän, että mitä te niinku teette ja ketä te ootte. Mistä me ollaan löydetty? Mistä mä oon löytänyt teidät? Sä oot löytänyt meidät Instagramista. Kyllä. Me ollaan Janna, Jenna ja Jennie. Ja me suflataan kaikki. Ja itse asiassa me ollaan kaikki vielä sufleopettajia. Opetetaan okay. Myös lajia. Se meni paljon paremmin, mitä mä yritin tuossa äsken. Miten tuota noin, niin jos tämmöisestä lajista kiinnostuu, niin miten tähän niinku pääsee sisään? Tää on vissiin aika tuore laji kuitenkin. Vai miten tää on tullut Suomeen? Itse asiassa laji ei ole kauhean tuore. Se on kotosi Australiasta 80-luvulta. Okay. Mutta ehkä niinku Instagramin, TikTokin kautta tullut nyt varmaankin korona-aikana oikeastaan niin enemmän tutuksi sitten. Koska jengi on kerinyt enemmän kattelee niin somea niin ja sitten sinne on alkanut ilmestyä opetusvideoita paljon. Niin tota... Milloin tämä on Suomeen sitten niinku rantautunut niin sanotusti? Hirveän vaikea sanoa. Jenniehän on suflannut pidemmän aikaa. Tule Jenni tänne. Jenni on meistä ensimmäisenä varmaankin aloittanut suflaamisen. Eli kukas olet? Kuka sä olet? Voimaa, Niko. Jenni. Tosiaan suflea on opettanut nyt 2 vuotta. Okei. Okay. Aika lailla tasaan. Missä sä opetat sitä? Helsingissä Vallilassa mulla on suflestudio.fi koulu. Et sieltä löytyy sitten. Voidaan laittaa vaikka tuonne videon teksteihin ne linkit, että mistä pääsee, sit, mistä teet löytää. Mutta no, niin kerro toki lisää, että miten tää on Suomeen tullut tää laji. Tiedätkö? No, mulla ainakin lähti siitä, että mä 2016 vuonna näin festareilla semmoisen suflaajan. Sitten mä olin vaan, Jesus Christ, that's cool, että miten mä voin itsekin harrastaa tuota. Sitten mä näin YouTubesta tosi paljon noita. Oliko se niinku yleisöjoukossa se? Joo, oli ihan yleisöjoukossa. Sitten mä vaan katsoin, että se oli siistiä. Sitten minkälainen festari se oli? Mikä Weekend Festival, eli ihan EDL-festari. Aivan, eli sieltä, eli tuleeko se niinku tuolta tanssipuolelta, niinku, onko se niinku kehittynyt niinku sieltä sitten enempi? Miten se?
Mä luulen, että se lähti siitä niinku ehkä enemmän noista piireistä, että kun on, tai itse kun on käynyt noissa kaikissa festareilla ja teknopippaloissa, niin siellä on nähnyt paljon suflajia ja sitten on niinku pikkuhiljaa niistä muodostanut semmoisen porukan ja sitten somen kautta on tullut vielä enemmän. Niin. Mun mielestä ne näyttää niin, ne videot sellaisilla tosi niinku hauskalta katsoa, kun ne on silleen niinku rytmi ja no, on niinku niiden mukaan. Takana on aika paljon työtä noitten. Niin. Joo, ainakin osa videoista. Kyllä. On freestyle-videoita. Se on niinku muutama sekunti, mutta sitten siellä on monta vuotta työtä takana, että se niinku onnistuu silleen niinku helpon näköisesti. Että totana, niin. Mä näin itse asiassa sen tanssin, missä te olitte tuolla tuomiokirkon edes tanssimassa. Se on joku 200 000 kertaa katsottu. Joo. Se oli se, mistä se idea lähti sitten semmoiseen? Siis se on toisaalta, se oli itse asiassa näitä meidän Souffle Dance Finlandin, jonka mä perustin tuon Listepanin kanssa, niin semmoisen Instagram-sivuston, niin sitten päätettiin alkaa järjestää tämmöisiä niin kokoontumisia tavallaan, että tavataan muita suflaajia ja päästään kuvailemaan yhteistyövideoita sitten. Niin niihin ollaan sitten, no mä oon tehnyt aika paljon koreoita ja sitten ollaan otettu noita tuolta Instagramista niin muiden tekemiä koreoita, mitä sitten ollaan harjoiteltu ensin kotona ja sitten menty kuvaan johonkin. Kauan tuommoiseen niin kuin koreografia menee aikaa suunnilleen, ja sitten kun se keksii niin kuin jonkun, niin kauan siinä menee ja sitten, että se on niin kuin silleen tanssittava, läpitanssittava niin sanotusti. Riippuu ihan koreografiasta, kuinka vaikea. Että siis mä teen väliin semmosia koreografioita, mitä mä en edes osaa ennen kuin mä lähden opettaa niitä tunnille. Niin. Koska mä opin ne siinä samalla, mä vaan silleen tiedän suunnilleen ne askeleet ja näin. Mutta sitten on yksinkertaisempia, mitkä menee ihan. Mutta se on silleen niinku heittäytymistä, niinku siihen antaa niinku se lajin viedä niin sanotusti. Että et onko tuossa jotain niinku kisoja olemassa tässä, niinku, vai onko se niinku ihan tota noin, niin se on laji, vapaamuotoinen laji tai no, miten Suomessa se niin ei ole mitään kisoja, mutta sitten on siis, niin jos lähtee jenkkeihin, niin siellä päin sitten on, mutta ei ole mitään sellaisia suurempia. Battle-tyyppisiä. No joo, ja on online-kilpailuja. Nytkin on tällä hetkellä yksi sellainen Souffle Online-kisa käynnissä, jossa käydään niin kisaa eri maista tulevien suflaajien kanssa. Okei. Okay. Ja siinä sitten niinku eri tekniikoita ja sitten se, että miten saa sen biisin läpi mentyä, vai mitä siinä... Kuka on niinku kuulein. Niin. Vähän niin kuin räppityylisesti. Niin. Kuka jäätyy. Okei. Okay. Kiitoksia, että tulitte tänne ja toi näyttää tosi mahtavalta, niin ei muuta kuin katsotaan lisää tätä touhua. Kiitoksia. Nää niinku alkeiskurssi. Mitä se sitten teette niinku seuraavalla kurssilla? Mun olisi kyllä pitänyt nähdä noin alkuliikkeet. Hyvä. Me tullaan taas sieltä takajalka tulee keskelle. Ja taas käännetään. Kolme. Miten tää voi olla näin vaikeet? Vasen ja oikea on näin vaikeeta. Joku näin päin. Ja se, ka, ja yks. Mä lähden väärälle alalle. Välisteppi. Tehdään vähän nopeampaa. Ja se, ka, ja, y, ja, ka. Ja, y, ja, ka, ja, o. Uudestaan. Ja se, ka, ja, y, ja, ka. Yes. Vielä mennään. Hyvä, Niko.
Mä en vissiin sano tähän mitään, mikä on vaikein kohta. Tää oli helppoa tulla tänne, mutta siitä eteenpäin on kaikki pelkkää mustaa aukkoa. Onks niinku alkeiskurssista olemassa vielä niinku alkeellisempaa kurssia, niinku kävely? Tältä tuntuu olla luokin paskin. Syke on 156 ja paljon mä voin syödä suklaata, jos nyt on 182 kaloria mennyt. Onko se niin kuin... paljon kuin sä haluat. Vertauskuvan. Mulla on toi vasen ja oikein niin kuin tosi hankala. On se kyllä kovaa hommaa, että pulssi on nyt alkaa pulssi vähän tasaantua. 127. Kaloreet on 2. No nyt ne aloittaa jo toisen tunnin, mutta niin ei muuta kuin mennään sinne. Tää on joku hardcore tunti, että täällä on alkulämmittelyt menossa, niin mennään vähän lämmittelemään. Sitten toinen tunti perää. Nyt on hardcore tunti, että lämmitellään ensin ja sitten jotain liikkeet. Tää on todella vaikeeta. Tän mäkin osaan. En muista milloin viimeksi te harrastanut mitään liikuntaa. Syke 140. Todistetusti liikkunut. Kuulemma pitää aivot ja jalat toimia samaan aikaan. Not gonna happen. Omaa käyttöä. IG-tarina. Niin varmaan. Siis kaikessa on etunsa. Jokaisessa työssä on omat hyvät ja huonot puolet, niin voitte sitten päätellä, että kumpaa tää on. Kauas te olette niin kuin nyt harrastanut tätä, että te olette niin kuin tässä vaiheessa nyt tätä suflea monella tunnilla? Aijaa. Niin kuin tulee tämä sulle? Mulle tämä on toinen. Tämä periaatteessa pitäisi myös osata. Että. Oletteko te käyneet sitten aikaisemmin niillä alkeiskursseilla vai miten se... Niin kuin... Ollaan käyty Jonnan järjestämän workshopilla. Sehän on ollut vaan niin kuin aina. Se on
Niin, niin. Missä opetellaan just neljä liikettä. Se on ollut alkeet, mutta siitä on puolitoista vuotta. Mä vielä kysyin, että tuleeko ne alkeet vai alkeet jatkaa. Hän sanoo, että alkeet jatkaa, mutta varmaan katu sanoo. Niin. Mites te olette löytänyt niinku suflaamisen mitä kautta? Mistä niinku se on tullut idea? Somesta. Nähnyt videoita ja... Sitten vaan tunneille ja makeen näköistä ja saa makeet videoita. Kyllä se oli silleen, että kyllä mä niinku tiesin suflesta, mutta sitten kun tuli korona, niin. Olin kotona, niin. Tuli TikTok. Aivan, aivan. Siis musta tuntuu, että se niinku tuli oikeastaan Suomeen oikeasti silleen, että tuli korona. Ja siis kun tuli TikTok, niin siitä tuli sellainen niinku viraalitanssi Suomessa. Siis, että se vaan levisi Suomessa joskus 2020. Niin. Ja se on koko ajan, niinku tämä tanssi on vaan noussut kiidossa. Että Helsingissä on koko ajan kaikki kurssit yli loppuun myyty. Ja pyydetään Kotkaa ja pyydetään Seinäjoelle. Ja silleen, kun ei ole opettajia tarpeeksi. Niin joo. Mutta se on ihan sika hyvä, koska sit mä voin tehdä sitä, mitä mä haluan. Niin, no nyt sit baarit aukeaa. Niin mitä, otatteko te liikkeet haltuun sitten baarissa? Että otatte näistä sitten? Vai meinaatko sitten, te otatte sitten niinku erilaisia, mitä voi sitten soveltaa niinku musiikin mukana sitten tuota, sit tanssin mukana myös? Että. Joo, kyllä. Ja tavallaan joka ikisellä kurssilla on niinku nopeampi tempo. Mm. Että sitten tästä, kun mennään taas eteenpäin, niin biisit nopeutuu. Ja näin, ja sitten kohta me tanssitaan sitä reilin musaa siellä. mun pitää muutama alkeiskurssi vielä käydä, että mä pääsen siihen rytmiin. Ehkä muutama. Niin kiitoksia, kun teit sen kuvata ja me tosiaan tehdään, mä harrastan itse driftingia ja sitten on tarkoitus niin kuin eri lajeja niin kuin silleen, että mikä kaikessa lajissa niin kuin yhdistää, on käytännössä se intohimo ja semmoinen niin kuin tekemisen meininki, niin mä haluan vähän niin kuin näyttää yleisölle sitä, että mitä harrastaminen ylipäätänsä on ja nyt tämä niin kuin suflaus on nyt yksi osa sitä että haetaan vähän niin kuin erilaisia harrastuksia tuohon ja näytetään sitten tätä lajia niin kuin sitten meidän katsojille, että ja varmaan toivottavasti siellä nyt sitten tulee lisää innokkaita lajin pariin, mutta niin. Kiitoksia teille ja mä otan vielä tuossa haastista, niin saadaan hyvää settiä. Kiitoksia. Moi. Kaikki ensi viikolla. No niin. Ihan kun mä olisin huomenta Suomessa. Moi. Tervetuloa tänne meidän live-lähetykseen. Siinä viiden uutiset saatiinkin jo taisteltu läpi ja nyt me ollaan saatu vieraaksi tänne. Mikäs sun nimi onkaan? Mun nimi on Janna. Ihmiset kutsuu mä usein latinnaksi. Ai jaa, mistä se tulee? Latinna on sellainen... Eihän sua hermostuta mitenkään. Hermostuta nyt. Ei mua äsken vielä, mutta nyt joo. Otettiin pois mukavuusalueelta. Mä yritän etsiä nää kyssärit. En mä vihaan olla kameran edessä. Mä vihaan olla kameran edessä. Ja sit sä teet suflea. Make sense. Ei, mut nope. Siis, mut se on eri juttu. Koska... Vai niin sen takia sä et ollut hallilla kamera edessä vai? Kun jos mä kuvaan mun omia videoita, niin... Sitä, kun mä pystyn itse jännikäsittelemään ne videot. Niin. Ja sitten se, että jos mä oon niinku ihmisten kanssa, niin se ihmisten kanssa olo on siis mulle helppoa. Niin. Mutta se, että jos mä oon ikinä ollut missään kuvauksissa, ikinä mikään tällainen juttu, niin sit musta tuntuu, että mä en vaan enää nyt pysty siihen. Niin, tulee noin lukkotila. Joo. Itse asiassa, mä en tiedä katoiko sä Instasta, kun mä laitan sen videon, niin mä ajattelin, että mä laitan niinku, ihan vaan kun mä ajan, niin mä laitan liven päälle. Joo. Tai sitten, että mä saan sen, mä saan niinku, mä semmoisen niinku avasin semmoisen niinku vähän mitä on harrastanut fiilis ja niinku se oli niinku mikä on onnellisuus oli niinku otsikko siinä aiheena. Sitten mä ajattelin, mutta semmoinen onnellisuuden fiilis ja sitten mä niinku laitoin vaan kameran näin ja rupesin niinku kuvaamaan ja puhuin sen. Sitten mä ajattelin, että näin mitään. Ei kun joo, hyvä joo, pätkä. Joo, mä sitten näin, mä laitan uudestaan sen. Sitten hetkinen, mitä mun piti sanoa ja sitten mä laitan liven. No, ei ja sitten mä ajattelin, että joo. Se meni sellaisena. Siinä on se aito, mitä mä ajattelin ja pistin vaan niinku sillä. Elikkä justiinsa se, että pääsen siihen tunnelmaan. Ja se, niin se on ja niinku... sen pitää tulla nimenomaan niinku heti. Aidosti. Niin, ja se, että jos sä ehdit niinku miettiä sitä, mitä sä sanot, ja sä mietit tosi tarkkaan, että okei, mä haluan sanoa niin, nää tässä ja tässä näin. Järjestyksessä. Tai paperilla, jos sä oot asia, että sä rupeat lukea sitä. Joo, niin. Se, niin tossa on niinku justiinsa se sama juttu, että kun mä yritän katsoa niinku sun jalkoja, niin mä en niinku pääse siihen musiikkiin sisälle, vaan mä yritän
mun aivot ei yrittää käsitellä, että mitä sun jalat menee, jotenka mä en pysty käsittelemään sitä musiikkia, mutta jos mä muistaisin ne niinku liikkeet, mä pystyisin ehkä paremmin yhdistämään ne siihen musiikkiin niinku fiiliksi. Et mä en pääse siihen niinku musiikin rytmiin. Siis kyllä mä mun mielestä osaan tanssia sit, kun mä niinku tanssin, mutta toi oli niinku semmoista, että ei todellakaan ole sinne päinkään, mutta no, se oli tosi vaikeaa. Mutta sanotaan näin, että jos mä olisin sunkaan nyt 15 minuuttia tossa kahdestaan, ja mä näyttäisin sulle henkilökohtaisesti askel askeleelta vaikka ne 4 perusliikettä, mitä me ollaan tehty, sä oppisit ne vartissa. Jos mä vaan nyt niin kun tekisin niin, että me käytäisin sunkaan liikeliikkeet läpi, koska kuka vaan voi oppia shuflaamaan. No niin. For real. Ja se, että sä nyt hyppäsit tänne meidän jatkokurssille mukaan, ja kun ei mikään näköistä shufletaustaa, niin se on ehkä ihan niin normaali, että ei nyt välttämättä ihan heti pysy perässä. Niin. Mulla oli tässä semmosia kysymyksiä, että mitä tarvii niinku ostaa sitten, jos tota... Joku aloittaa suflaa, mitä se tarvii? Mä ostin katsoa tämmöset kengät, niinku tiiätkö vihreät kengät. Mut toi on ihan supermakeet, mut toi pohja ei oo välttämättä. Ei, kun näissä on palot, mut kun mä en saanut niitä paloja nyt päälle. Siis, oot sä ladannut ne? No mä latasin ennen kuin mä lähdin 10 minuuttia, mut se ei riittänyt selkeästi. Ja sul tulee tuolta toi piu tuloksi. Tähän tää harjoitus pitää muuten lopettaa. Tää oli tota... No niin, ei kun lopeta. No niin, katsotaas nyt mitä täällä tapahtuu. Mut esim. Siis sun noi kengät, niin noi ei oo siis välttämättä kyllä parhaat. Siis mä huomasin, että sukkasilta ei niinku ois ehkä onnistunut paremmin. Ei kannata. Niin, sitä mä yritin kertoakin, ettei ainakaan sukkasilta. Ei. Mut siis mitä niinku suflaamiseen ostetaan? Niin, mistä ne ostetaan? Elikkä mitä ja mistä? Siis kun ihminen ei tarvi mitään muuta kuin tennarit. Joo, siis ja mistä nekään ostaa? Ja vesipullon. Joo, siis ja ne voi ostaa ihan mistä vaan. Kyllä. Voit se ostaa PTV-starresta tai kunnan piilomainoita. Sä voit mennä Stockmanniin ja ostaa tennarit ja vesipullon. Tai sä voit mennä Stadiumiin ja ostaa tennarit ja vesipullon. Okei. Okay. Tämä mun idea meni ihan... Se on ainoa. Tämä mun idea meni ihan hukkaan, koska mä ajattelin, että mä sit otan sponsoriksi tähän jonkun semmoisen, mikä myy suflatarvikkeita. No, kuka myy vesipulloja suflaamiseen? Tai sitten tennareita. Että tämä mun idea vähän katosi tähän, mutta ei se mitään. No, ja sitten... No huomasin ton, että meillä driftingissähän on myös sellainen homma, että kun siellä ajetaan savun keskellä ja sä et näe sitä rataa. Ja moni tekee niin, ja mäkin olen ehkä yhden kahden kerran tehnyt silleen, että pitää laskea niin kuin se rata silleen 1, 2, 3 ja nyt on mutka. Koska sä et näe siellä mitään, niin sun pitää ajaa niin kuin silmät kiinni. Joo, tää on jännä, koska mä en tiedä driftingistä mitään. Kun siinä on 2 autoa vierekkäin ja se toinen auto ajaa, kun rengas sutii koko ajan, niin sit tulee savu ja sä ajat siinä savun peitossa ja kun siinä on 150 vauhtia ja sä et näe mitään, niin sun pitää laskea, että missä se rata menee. Joo. Ja milloin, ja sit kun tulee toiseen suuntaan mutka. Ja sun pitää osata se ulkoa. Joo, niin se pitää tietää, että hei, että nyt ei näe mitään, nyt se pitäisi mennä kääntää tonne ja jos se ei käänny, niin se tänne niin kuin kolahtaa. Ja sit ne törmää. Niin nyt sitten tää suomasin sen, että kun tekee sitä rytmitystä, niin periaatteessa sama homma, että tämä olisi tosi hyvä harjoite myös driftingiin sille, että saa se rytmitajun niin kuin sille eli tavallaan rytmivalmennusta, mikä mä uskon, että moneen niin kuin lajiin toimii. Joo, siis koska se, että kuitenkin miettii shufflea, niin sehän on, kun se on tosi niin kuin, siis niin kuin jalkapainotteista vaan, että silleen, että yläkroppa tulee mukana ja käsillä niin kuin, sä vähän niin kuin rytmität sitä sun niin, liikettä, se rytmis, mutta se, että se kaikki niin kuin, se liikehän niin kuin lähtee vaan sun jaloista ja se niin kuin koko shuflaaminen, niin kuin tavallaan se idea on vaan se, että kun sä liikutat sun jalkoja eri suuntaan, kääntelet sun jalkoja se on vähän, jos on... Jos on löysä kroppa siinä ylhäällä, niin eihän ne jalat, kyllä siinä täytyy kuitenkin pitää se mukana, vaikkei se liikukaan periaatteessa. Kyllä, mutta niin kun se main juttu tapahtuu niin kun jaloilla. Ja ei lantiolla, vaan ja nimenomaan, niin, vaan miten se... Niin kun... Tämä on tosi vaikea selittää, ei se miten se on, kun se on koko kroppa. Niin. Se on koko kroppa. Niin. Kyllä mä kyllä. Sitä mieltä olisin, että se niin kun tasapaino lähtee niin kun ihan ylhäällä. Joo, ja siis se, että tietenkin... Jos sulla on tosi hyvä keskivartalo, niin tietenkin se on silloin helpompaa, koska sä pystyt pitämään sun tasapainon paremmin. Et tietenkin silleen, että se niinku liike tulee ihan täältä tänne, koska myös sun aivojen pitää tehdä töitä, mitä ne sun jalat oikein niinku tekee. Onko se hyvä tasapainoilla jossain tuolla niinku kiipeilyradoilla tai jossain tykkäät sä mennä tämmöisissä, mikä ne on ne korkeat paikat? Siis itse asiassa mulla on ihan suht hyvä tasapaino, mutta se johtuu siitä, että mä oon harrastanut kilpa cheerleadingia. Okay. Tai mä oon siis cheerleader, mutta siitä on siis monta vuotta.
mutta se, että se tasapaino on niin kuin jäänyt sieltä. Onko se ihan niin kuin ollut kilpailuhommina tai harrastuspuolena tai noissa kisoissa? Minkälaista sitten on ollut se? No siis olen myös kisannut silloin, tietenkin mä oon ollut paljon nuorempi silloin, kun mä oon harrastanut cheerleadingia. Mutta niin kun sieltä esim. Mulle tulee siis se rytmitaju, minkä takia mulle se on ollut aina niin helppoa miettiä se, että milloin lähtee biisin droppi tai miten, niin kun, miten mä kuuntelen sitä musiikkia. Et tavallaan siellä cheerleadingista se on, niin kun, se on juurtunut mun päähän ne laskut ja se rytmitaju. Että se on niinku ainoa tanssitausta, mitä mulla on itsellä, niin mä en ole ikinä harrastanut mitään tanssia. Okay. Ja se, että kun mä oon opetellut shuflaamaan itse, mähän oon opetellut shuflaamaan matkimalla. Niin. Eli siis mä oon kattonut vaan sosiaalisesta mediasta videoita, tälleen näin ollut mun puhelin kädessä ja sitten mä oon screen recordannut sen videon ja sit mä oon hidastanut sen videon ja mä oon vaan ollut tälleen, että okei, nyt mä mietin peilikuvana, toi jalka menee tonne, vasen jalka näin. Että kun se on se, miten mä oon ite oppinut shuflaamaan. Että mä oon vaan matkinut ja mä oon kattonut. No mites sitten toi niinku tää, mikä se on, cheerleader? Joo. Mitä, olis mä se oikee? Toi on enemmän kieltä, mä ymmärrän. tai siis cheerleading. No sä sanoit sen oikein todennäköisesti, paljon todennäköisempää, miten mä sanoin. Niin, mut siis se, mitä eroa niinku tavallaan, minkälaista porukkaa niinku on siinä versus, miten niinku lajeina ne eroa niinku tavallaan sen, se ket, minkälaista porukasta sitä tehdään ja minkälainen se niin kuin ylipäätänsä se yhteisöllisyys tai niin kuin tämä, että onko se... Jos miettii cheerleading ja shuffle. Joo. Onko siinä niin minkälaisia eroja niissä? No loppupelissä jos mä niin kuin mietin, niin ei niillä ole ihan hirveästi, koska cheerleadingissä on myös miehiä ja on naisia ja sama on siis shufflessa. Ja jos mä mietin niitä aikaa, kun mä oon harrastanut cheerleadingia, sehän on siis cheerleadingissä, kun se on kaikki kyse luottamuksesta. Herra Jumala, sua heitellään ilmaa, sä oot koko ajan ihmisten varassa, niin kuin mitä siinä tapahtuu. Sun on pakko luottaa sun koko tiimiin. Eli siinä on niin kuin joukkue. Joo, et se on niin kuin ero, että kun cheerleading toimii tiiminä, se on joukkue, niin. Sen on pakko toimia sen koko tiimin. Mutta sitten taas shufflessa, niin sä pystyt tekemään sitä, niin kuin, se on enemmän niin kuin yksilölaji ehkä. Että se, että sä voit kehittää ittees niin kuin yksin ja yksilönä ja ottaa vinkkejä, käydä tunneilla, että se on vaan kaikki niinku kiinni siitä, mitä sä itse teet ja paljon sä itse kehität itseäsi. Mutta siitä on varmaan helppo sitten niinku lähteä semmoiseen niinku sosiaalisuuteen kautta niinku sitä, että on helppo ohjaa ihmisiä, koska se on sitä yhteistyötä ollut myös niinku siellä aikaisemmassa lajissa, niin sitten tässä on niinku vähän vähemmäs väärin, mutta sitten se ohjaaminen on kuitenkin niinku sieltäkin. No siis sinänsä joo, mutta jos mä niinku mietin, niin mä en vielä puoli vuotta sitten oikeastaan pystynyt kuvittelemaan, ja sit mä olisin opettaja. Okei. Oot sä ujo tai mistä se tulee sitten? Että... Siis mä en vaan ikinä niin kun ollut jotenkin ajatellut sitä itselleni. Mistä se lähti? Että siis lähti niin, kuin niin, että kun mulla oli vuonna 2020, mulla oli kaksi workshoppia, molemmat oli siis Lahdessa, ja mä olin vaan ajatellut silleen, että jotenkin kun se laji on tullut nyt Suomeen ja kun mä osaan kyseistä lajia, että miksi mä en voisi vähän niin kuin opettaa sen testimielessä. Niin. No sitten kun mulla oli ne kaksi workshoppia, niin siis se vaan lähti siitä. Ja elikkä oliko se niinku yrittäjänä siinä vaiheessa tai onko se niinku aikaisemmin yrittäjänä vai mistä ne niinku tulee sitten? Onko se yrittäjä? En oo. Niin miten se sitten toimii niinku se rahaliikenne siinä? En ole niin... yrittäjä, elikkä siis mä laskutan kaikki niinku mitä mä teen. Et kun mä teen kuitenkin 3 eri paikkaa keikkoja, niin tällä hetkellä mä siis vaan laskutan ne henkilöt. Mutta onko se niinku tota... Mut mä käytän siis laskutuspalvelua. Niin, elikkä... Pienyrittäjä tavallaan, tämmöisen kevyt niin. Eli se on silleen niin kuin helppo just tämmöisen aikana, kun ei varmaa, että mitä niin, sitten voi tehdä tuollaista. Mutta oikeastaan se kaikki lähti niin kuin viime lokakuussa silleen, että kun mulla oli Helsingissä, mulla oli kurssi, tai mulla oli ollut Lahes workshopista, oli Helsingissä kursseja, ja sitten niin kuin, kun oli marraskuussa ja joulukuussa, sitten mä siellä niin kuin Helsingin kursseja mä huomasin vaan sen, että mulla on aina niin hyvä fiilis tuntien jälkeen. Ja sitten niinku sama nyt ollut, mä mietin tammikuuta, ollut Lahdessa ja Kouvolassa, vaikka mä olisin tullut tunnille sillä, että mua niinku ärsyttää, mä oon tyyli saattanut laittaa mun kaverille ääniviestiä, että mulla on energiatasot tosi nolla, että mä oon oikeasti väsynyt ja näin.
Mutta mulla on tunnin jälkeen niin paljon energiaa, niin hyvä fiilis, siis joka ikinen kerta, että mä voisin aina vaan ottaa mun puhelimen ja siis alkaa laittaa ääniviestejä ja olla silleen, mulla on taas niin hyvä fiilis tämän tunnin jälkeen. Eli toi on niinku joo, se, miksi sä niinku teet sitä. Joo, ja se on se, miksi mä sit tavallaan, miksi mä sit yhtäkkiä, niin mä halusin vaan jäädä niin opettaa. Niin. Et mä en ollut ikinä just miettinyt, että vaikka mä oon sosiaalinen niin kuin ihminen ja mä niin kuin pystyn olemaan ihmisten kanssa helposti, mutta mä en ollut vaan ikinä sitä, niin kuin, on se opettaminen eri juttu niin kuitenkin. Mut sit se vaan meni siihen, että kun mä näen, että ne muut oppii ja muilla on hyvä fiilis ja ne haluu lisää ja ne haluu itse kehittyä. Ja sit kun mä pystyn antaa sen niille ihmisille. Niin. Ja sitten meilläkin, mulla on kaikilla tunneilla siis se, että meillä on niin semmoset niinku läheiset välit kaikki. Elikkä siinä tulee jo kavereet niinku asiakkaiden kanssa. Joo, et ei voi sanoa enää asiakkaita, vaan niinku niin kavereiden kanssa suhlataan, vaikka niinku asiakassuhteista tulee niinku kavereita. Joo. Et niinku just se, että tietenkin vaikka siinä pysyy semmonen tietynlainen opettaja, niin semmoinen opettaja-oppilas-asetelma, mutta silti se, että musta tuntuu, että niinku oppilaat mun tunneilla niinku rentoutuu tosi nopeasti ja silleen, että ne niinku tajuu sen, että siellä voi olla oma itsensä ja siellä voi sanoa, että marsittää, kun mä en osaa. Ja eihän se varmaan, niin kyllä se niinku laskee sitten tosta, kun ovesta tulee pois, niin sitten tavallaan, että on se niinku ystävämoodi tavallaan tai tällainen, että niin, pystyy niin, kyllä. Oletko miettinyt sitten sitä, että sit jatkaisi niinku yrittäjyyttä sitten niinku enemmänkin, että jos tämä lähtee niinku leviin, että onko se pyöritellyt mielessä sitä, että et miten niinku jatkaa sitten joo, siitä? Siis, olen pyöritellyt, että ehkä tämä on nyt ollut vaan silleen, että nyt kun olen opettanut vasta sen 4-5 kuukautta, että ehkä sitten, ja sitten kuitenkin kun tällä hetkellä tämä elämä on muutenkin, tämä kaikki tilanne on niin epävarmaa, että ehkä sitten kun tavallaan asiat vähän vakiintuisi ja näin, niin sitten niin. Mut joo, on siis miettinyt. Minkälaista töitä sä niin kuin nyt teet sitten pääsääntöisesti? Tällä hetkellä mä opetan shuffleja ja sitten mä oon myös baarimikko. Elikkä nythän tää nykyinen vähän niin kuin vaikuttaa tää nykyinen maailmanlainen tilanne, niin, mutta eikö se nyt sitten pikkuhiljaa helpottuu, että miten se, niin kuin, joo, miten että, se tulevaisuus näyttää nyt sitten? Siis, no et nyt tehdään niin kuin maaliskuussa, kun yökerhojen pitäisi siis aueta, niin sitten se tulee siis menee niin, että mä opetan shuffleja 3 kertaa viikossa ja sitten mä oon viikonloput yökerhostöissä. Eli rupeaa olla aika hyvin sitten. Joo, sitten on vapaa-aikaa sunnuntait. Sunnuntait on vapaa. Että. Voi tehdä sitten uusia koreografioita sitten sunnuntaisin. Joo, kyllä. Et kuitenkin se, että just kun tähän niin kun liittyy niin paljon muutakin, se, että esimerkiksi koreografioiden suunnittelut, että senkin mä kuitenkin teen vapaa-ajalla. Kyllä. Mietin, että mitä mä opetan. Sitten mä oon tänne laittanut kaikki. Sitten mä laitan, että sekoitushaastattelus, kun pyysin IG:ssä sieltä kysyminen, niin kuin tavallaan, että miten mä en ymmärrä tätä, mikä mun oma kysymys on silleen, niin kuin, että elikkä se kerroin tavallaan niin kuin se, elikkä tää lajihan niin kuin menee varmasti enemmän sosiaalisen median kautta niin kuin se mikä niin kuin levikki tässä näin. Onko sinulla jotain suunnitelmaa tavallaan siinä, että miten saa levitettyä sitä sitten tavallaan tätä? Tämä on huvittava tämä kysymys, koska mä puhuin tästä mun kaverin kanssa niin kuin eilen. No niin, mä tiedän sen, kun mä ajattelin. Mä otin sen eilen kopin sen, että on muuta, miten kysyy. Kyllä, mutta me puhuttiin niin kuin tavallaan siitä, kun mä itse käytän tällä hetkellä vaan Instagramia. Se on niin kuin ainoa sosiaalisen median kanava, mitä mä oikeastaan käytän. Vaikka se, että mä käyttäisin myös TikTokia, niin sehän olisi niinku siis todella kannattavaa. todella kannattavaa. Että musta tuntuu, että mä en ole ikinä päässyt sen TikTokin kiinni. Niin. Mä oon aina ollut vähän silleen, että niin. Ja kun mä en edes selaa sitä. Niin. Mä en edes niinku selaa TikTokia. No siis toi tilanne oli niinku meillä joku kuukausi sitten, niin kun mä keksin silleen, niinku, että ei hitsi, toi täytyy niinku ottaa haltuun, koska niin, toi kyllä on niinku kaikki vaan leviää siellä. Niin, niin tausta, näin. Vaikka se on niinku semmoinen yleinen, niinku, että tavallaan sieltä saadaan niinku YouTubeen lisää katsojia ja sitten heittää klippejä sinne, niin se levikki on. Ja Instagramiin ja niinku kaikki, että sä voit linkittää ne. Ja et siis Snappia mä en ole vielä keksinyt, että miten se tuntuu, toimii. Että Snappi on, ehkä silloin kun Instagramiin tuli myös nämä storit ja kaikki, niin musta tuntuu, että Snapchatin käyttö silloin vähän väheni. Ja se on ehkä muuttunut sen tarkoitus. Et ennen Snappi oli vähän sellainen, että siellä pystyy vaikka tuntemattomille ihmisille helposti laittaa viestiä, mutta nykyään se on mullakin semmoisessa käytössä, että mä vaan puhun siellä mun kavereitten kanssa, tai niinku turhanpäiväisiä asioita niin. Ja snappäilee ja on silleen hei. Mutta et se TikTok on se, niinku, mitä oikeasti munkin pitäisi alkaa käyttää. Niin, mutta siihen menee myös aikaa. Niin kyllä, ja just se, että kun
sama, minkä mä sanoin eilen mun kaverille, on vaan siis se, että kun mä en tykkää siitä, että sit mä oon koko ajan näin. Niin. Mä oon ihan koko ajan tälleen siinä vaiheessa. Jos mulla on TikTok ja mulla on Instagram onks ja jotain, tota... niin sit, ja kun mä en vaan tykkää siitä, että mun pitää olla mun puhelimeen niin paljon. Onks sulla minkäänlaisia tämmösiä, mitä sä sanot, adjektioita tai tämmösiä, niin just, jos löytyy joku kiva juttu, niin sit on niin sillä ihan täysillä siellä ja niin kaikki muut on vähän unohtuu sit ympäriltä. On. Että... just näin, just näin. Just näin. Se menee, joo. Tota, ei, no, ei niin, mä laitan tän suklaatko paarissa. No nyt tosiaan vähän ollut, mutta siis todennäköisesti tulevaisuudessa. Mitä se, kun sä oot töissä siellä, niin no, miten tää homma niin kuin menee? No siis, jos mä oon töissä niin kuin tiskin takana, niin enhän mä nyt silloin... Suklaat se, siellä. Oon tehnyt no, niin. Eli suklaat. Jos on ollut hiljaisempi ilta. Tai no, vähän kiireisempi. No, sitten sä voit mennä niin kuin joo, siinä smoothisti. Joo, mä liikun sieltä tiskille. No mutta onhan se, että asiakkaan niin kaikki tulee sit sun tiskille, niin kun sä suflaat siinä, niin sanoisin, että joo, mä menen tonne suflaan. Ja... Mutta jos mä siis mietin, kun mä oon töissä tuossa Lahdessa Vintissä, niin siellähän siis käy tosi paljon ihmisiä, jotka seuraa mua IG:ssä, niin asiakkaat tulee sanoa mulle, että voiko mä suflata. Tiedätkö, kun mä oon siellä tiskin takana, ne tulee kysyä, voit sä tulla tänne suflaamaan? Pyydetään vintti. Mä en nyt vintti, nyt voit tulla. Pyydetään vintti sponssaamaan. Tuleeko Vintti sponssaamaan meidän YouTube-videoon? Tota noin, niin, elikkä, mulla on tää semmonen kysymys, että mitä suhla tarkoittaa sinulle, niin tälle alusta vähän sitä kysymystä siinä tavalla, että kun driftingi tarkoittaa mulle ihan täysin oikeastaan elämäntapaa, että harrastuksena, jos sanois, että harrastus, okei, siellä käytäis 3 kertaa viikossa, that's it, mut kyllähän mä niinku elän ja syön niinku driftingiä tyyppisesti, niin onko se niinku elämäntapa? Se niinku, no sulla se on niinku, rupeaa tulee työksi. Joo, ja siis silleen, että musta tuntuu, että Shuflest on nyt niinku puolen vuoden sisällä, siitä on tullut mulle niinku paljon isompi asia, mikä se on ollut niinku aikaisemmin. Et mä en niinku tiedä, mä en käyttäisi sanaa elämäntapa, mutta se, että kun mä shuflaan, mä unohan niinku kaiken. Se on niinku, se on se fiilis, mikä mulle tulee. Se, että jos mulla on kuulokkeet päässä, ja tulee oikeesti, mä oon löytänyt hyvän biisin, mulla ei ole hirveästi valoja päällä, mulla on ne kuulokkeet päässä ja mä shuflaan kotona. Ja mä en niinku tajua sitä, että on edes ulkopuolinen niinku maailma. Se on niinku se fiilis ja tavallaan se, että minkä takia mä vaan niinku jatkan. Se niinku sisäinen olo, mikä mulle tulee siitä. Että kun tavallaan toi vois päteä mihin vaan tanssiin, että se, että niin kuin aina sanotaan, dance like nobody's watching, että sä oot ihan yksin ja niin sä heilut ja näin, mut kun sitä se nimenomaan on, että se vaan, se on se fiilis, mikä siitä niinku tulee, se energia, mikä on niinku sisällä. Toihan, siis mähän en esim. Ikinä puhu edes mun sosiaaliseen mediaan, koska musta sekin on siis luonnotonta, että mä oon niinku näin. Että ainoastaan mä siis puhun niinku videolla mun kavereille. Mut samalla tavalla siihenkin pystyy harjoittelemaan. Niin, joo, joo. Ja se on niinku nimenomaan se, että mähän on ollut tosi ujo, siis tosi ujo koulussa. Mä en uskaltanut pitää mitään esityksiä koulussa. Joo, enkä niinku mitään esiintynyt. Mulla on aina pelottanut, että mitäköhän kaverit niinku miettii tosta. Niin tosta. Sä oot siellä eessä silleen. Niin, ihan enkytä. Ja mulla on lukivika ja kaikkea mahdollista niinku häiriä. Mikä? Lukivika. Lukivika. Mulla on lukivika. En mä tiedä mitä teillä on, mulla on lukivika. Sitten on jotain, en mä tiedä, siis ehkä saattaa olla joku pieni ADHD. Jotain tämmösiä oireita. No, lukivika on hyvä sana. Että hashtag lukivika. Joo, sulla kiinni on lukivika, mitä te viitte? Voi sanoa ihan mitä vaan. Sitten voi sanoa, mulla on lukivika. Mulla on lukivika. Minä en tiedä. Niin. Mulla oli tossa, että kauan sä oot tanssinut. Eli sieltä tuli se, tota noin, niin, se erimaankielinen sana, se chili-rideri. Niin, minkä ikäisestä sä aloitit niin tekemään sitä? Mutta siis kuinka pitkään mä vietän harrastustausta, kun mähän harrastin siis monta vuotta myös ratsastusta. No se on ihan hyvä sanoa siitä, koska mä teen ratsastuksesta myös niinku videon. Niin sä voit sanoa ihan niin pitkälle kuin muistat, että todennäköisesti niinku se ei ihan hirveästi ole vuoteen mene. Mutta... Siis mä oon ollut ensimmäisen kerran hevosen selässä, Suomen hevosen selässä varmaan 10-kuisena. Eli se menisi. Joo. Ja siitä on kuvatodiste. Joo, joten, joo. Eli... Mut ratsastuksen... Muistaaksä se? No, siinä kuvan kautta. Kuvan niin... kautta muistan. Eihän mä tietenkään muista sitä. En mä muista, missä mä oon ollut silloin. Mut sit on kuva. Mut vakituisesti mä aloin ratsastaa varmaan... Onkohan mä ollut 6? Ehkä. Okei. Okay. About. Mitä tuota noin, niin minkälaista? Oliko siinä sit
oliko se niinku harrastuksena, oliko siellä kilpailu erikseen tai niinku, että se oli ihan vaan niinku joo, siis sitä se niinku, oli tunti, vaan onko se niinku heppailua, onko heppailu väärä sana, onko kaikki se että et sä voi sanoa noin avarille, Niko, se ei ole heppailua. No siis mikä se oli lukivika? Kyllä niinku tänäkin päivänä ja mä oon ollut tallella. Sitten ei tullut trauma ei vielä mitään, että edelleen. Tai siis mä oon ollut tallella viimeksi jouluna. Joo. Eli siis ihan pari kuukautta sitten. Oon siis ollut ratsastamassa. Joo. Mutta niin, mä siis kävin aina yhden tunnin viikossa, se oli tiistaina 6. Täytyy muuten katsoa, että kumpi mulla on enemmän niin pulssi niin kuin tässä. Tässä mä oon tää syke kyllä laskenut 70 jo. Mutta se on hyvä, niin, koska mikä se oli 100? 150 oli siellä niin kuin, oli se syke. Se on hyvä. Joo. Mä en edes tiedä paljon mulla on korkeimmilla sykkeet. Mä oon muuten tosi hyvä vaihtaa puheenaiheita. Niin kuin sä lennostat. Joo, että mä ratsastin ja sitten mulla on muuten syke 80. Tulee pitkä video. Tästä tulee. Joo, kiva, kiva miettiä tätä editointia. No mut siis mä pistän vaan silleen 3 tuntia ja that's it. Ja sitten sinne lopputeksteihin, tai loppuun se tallilla tanssiminen silleen, no niin tästä tuli hyvä video. Joo, mut niin. Tallilla tanssimassa. Sä olit... Mä puhuin siellä meidän tallilla. Niin. En heppatallilla. Just silleen, että minkälainen se sun muisti on? Että... Muisti. On. Muisti. Pelaa. On. Eli. Löytyy. Olit siellä tallilla. Mhm. Mitä sun seuraava asia? Otapa joku toinen. Hyvä kysymys, kysytään joku toinen. Niin, siis mä kysyn aikaisempaa tanssikokkoa. Tämäkin kirjoitan tänne kokeen, mutta mä pistän. Mä olen ajassa, tiedätkö, kirjoitan. Tää on niin hauskaa lukea, että mä luet tuossa. Onko mä lukenut ton? En tiedä, kun ette mitäs lukee. Tein mulla tää lukivika edelleenkin. Mut halusit sä puhua niistä harrastuksista? Voin puhua niistäkin. Vai siis shuflesta vai mistä me nyt puhutaan? No sit mikä mihin jäätiin, niin just nämä harrastukset, eli siis se heppailu, että 10 kuisena siellä tallilla, yes. Hepan selässä. Yes. Mut kävin siis tunneilla kerran viikossa ehkä 6-13. Eli säännöllisesti kuitenkin. Joo, kävin kerran viikossa. Ja silloin mulla oli hetken hoitoponi, koska mä olin silloin heppatyttö, se oli kivaa. No tästä tää heppasana tulee. Joo, kyllä. Ja se ratsastus mulla vähän sit niinku vaihtui cheerleadingiin. Okei. Okay. Mut mä en muista sitä, että miten se on mennyt. Mä olin just kysymys, joo, että mikä se olisi, mut mä en muista. Okei. Okay. Et kuitenkin sille, että jos mä mietin mun niinku lapsuuden kavereita, niin se on ollut silleen, että mun niinku ne lapsuuden kaverit tai ainakin yksi niistä on harrastanut cheerleadingia ja mä oon niinku sen kautta jotenkin aloittanut sen lajin. Kavereiden kautta. Niin ja sitten tavallaan sit se on vaan mennyt silleen, että mun on vähän niinku pitänyt valita sen ratsastuksen ja cheerleadingin väliltä ja sit mä oon valinnut sen cheerleadingin. Niin. Mulla oli täällä, että kuka on opettanut, mutta sä kerroitkin, että sä oot sen oppinut. Niin, just niistä. Ja sitten se tanssi on opetettu siellä missä ne muuten on ollut ne tanssikurssit? Tän chill. Mä en halua sanoa sen, koska mä en osaa sanoa sitä sanaa. Miksi te keksitte vaikeita sanoja? Mä en osaa niitä. Ensin mun pitää mennä puhekouluun, sitten kävelykouluun ja... Juoksukouluun. Ja lukikouluun. Antaako tää virtaa arkeen? Antaa, herranjumala, antaa. Se on vain yksi sana. Eli voimavaraa ja sitten niinku sisältöä tosi paljon. Ja... Joo, ja siis se, niinku, se sisäinen energia oikeasti, kun se vaan on ja tulee ja menee. Siis musta tuntuu, että jos sä kysyisit keltä vaan shuflaajalta saman kysymyksen, niin vastaa antaa, koska todellakin antaa. Eli siitä saa niinku energiaa. Saa niinku boostia päivään. Niin, paitsi kyllä. Tälleen näin, että kun munkin tunnit on aina iltaisin. Niin kiva mennä nukkumaan silleen, no niin, nyt mennään nukkumaan. Niin. Joo, siis koska itse asiassa mun niinku Helsingin kursseilla jotkut sanoi, kun se oli 8-9. Että se on ihan liian myöhään, koska ne on 12:30 aikaa yöllä silleen. Sun pitää ottaa aamuihin, tiedätkö, niin kuin sieltä jengikään aamun salilla, niin aamu suhle. Mut mä en pysty. Sä herää. Ei. Ite. Jos miettii, että mä oon viikonloput yön töissä, niin tuuks mä sit baarista suoraan aamu 6 tänne vetää shuflea sunnuntai aamu. Niin, kun katsotaan oikeesti, että kuinka paljon siitä tulee energiaa silleen. Vähän mennään rajoilla kyllä. Että.
Sille mitkä joo, rytmihäiriöt sit kun vetää, niin ei elimistä pääse yhtään niin lepäämään. Joo, mutta... ei onnistu aamulla. Elikkä, no sit mulla on täällä, että miksi suosittelisit suflaamista muille, niin tossa rupeaa olemaan pikkuhiljaa niin kuin syitä aika paljonkin, että energiaa ja liikuntana. Siis, mitäs? Siis liikuntana, siis toi, siis mä en tiedä parempaa varmaan aerobista liikuntaa. Siis jos miettii silleen, että sun pitäisi täyttää niin kuin shuflata edes yksi biisi, mikä kestää 3,5 minuuttia. Mm. Mä en pystyisi siihen, mä en todellakaan pystyisi siihen. Et se on niinku... Ja temmolla pystyy vaan nostaa koko ajan sitä niinku vauhtia, että jos tuntuu, että ei tule hikinen niin muuta kuin pari tempoa lisää. Niin joo, kyllä, ja tavallaan niinku vähän isompia liikkeitä niin ja näin, joo. Koska tavallaan kun se liikeratas on koko keho, sä niinku hypit, sä meet, sä tuut, sä jännität vuorotellen sun oikeata jalkaa, vasenta jalkaa, lantioa, sä liikut, twistaat, niin tavallaan sä kierrät sun vartaloa koko ajan, niin silleen ei ole parempaa liikuntaa. Onks tossa sitten niinku tavallaan se... Tuosta liikkeestä, niin kun, mulla oli joku ajatus, niin kun meni jo katkes jo, mutta niin justiinsa se, että kannattaako sitä aloittaa niin just semmoisia niin pienin liikkeellä ja sellaisen, niin kun, että sit kasvattaa sitä liikerataa niin sitä myötä, mitä osaa sitä tekniikkaa. Tai... Siis mä en sanoisi välttämättä, että aloittaa pienillä. Se on ehkä enemmän se tempo, että millä temmolla aloittaa. Mm. Että ne liikkeet pystyy kyllä tekemään silleen, että ne liikkeetkin tekee niin isosti, kunhan sen tekee hitaasti. Mm. Ja sitten kun se niin kuin sujuu, niin sitten mä lähtisin vasta nostaa sitä tempoa. Mm. Ja sitten niin kuin tavallaan tietenkin se liike pienenee, kun tempo nopenee. Koska niin, se, että sä et voi niin kuin tehdä niitä liikkeitä välttämättä silleen näin, niin. Jos se niin kuin BPM on joku 130, niin se, että jos se BPM on 90. Niin. Eli periaatteessa sekunnin se ei välttis kerkeä juoksemaan tonnea takaisin. Niin. Täytyy niin kuin vähän rajata se matka. Niin, kyllä. Mutta se, että et kyllä mä sanoisin, että niitä liikkeet pystyy lähteä kyllä harjoittelemaan ihan silleen isostikin heti, kunhan sen vaan tekee hitaasti. Okay. Ja sitten pikkuhiljaa nostaa sitä tempoa mieluummin. Hyvä. Tästä on tullut hyvää kontenttia. Ja mitkä on huonot puolet? Eli tässä on hyvät puolet, niin tässä on tosi paljon niin kuin, hyviä puolia. Ja, mutta sitten, onko tässä huonoja puolia niin kuin tässä ollenkaan? Kunhan muistaa huoltaa kehoa. Että siis tietyt liikkeet, niin mulla on siis menikat ollut kipeät usein. Mm. Mulla on nilkka on yrjähtänyt varmaan 50 kertaa. Että joku lääkärikeskus on hyvä sponssi. Joo, tai siis mähän kävin 2 päivää sitten viimeksi fyssarilla. Niin. Mun mulla on vähän jalkapöydän kanssa ollut ongelmia. Se on vissiin vähän rasittunut. Mutta se on se hinta, mikä niin, sit joutuu niin, maksamaan. Et oikeastaan niinku ainoa on vaan siis se just, että jos tekee paljon, niin sitten just esimerkiksi sääriluut saattaa olla kipeä tai just se, että pitää katsoa, ettei mene nilkat. Ja niin. Niinku, kunhan vaan muistaa venytellä niinku se kehonhuolto, mutta siis niinku muuten niin en sanoisi. Ja ei toikaan huono puoli. Se, että on jalka vähän kipeä, niin, niin. Se on se. Mutta ennemminkin se, että se liikunta ja se niinku, että niin. Sä oikeasti saat nostettua sykkeen sinne yli sen niinku normaalin, ettei ole pelkästään, että jos sä kävelyllä, niin se, että tuleeko se syke nostettua. Että niin, sitten, niin, kyllä. Että on tää nyt niinku silleen, että me ollaan oltu täällä nyt hetkonen 2 tuntia. No, ja, about 2,5. Ja tossa niinku tunnin kohdalla, niin okei. Mulla saattoi ehkä ihan snadisti mennä muuten, kun mä en vaan yksinkertaisesti osannut sitä. Mutta siis se, että 2 tuntia, niin kun, tai siis toi liikkuminen tossa, niin se ei niin kun tuntunut miltä, että sitä vaan niin kun lisää niin kun se liike siinä. Että niin. Et, okei, siinä rupeaa lihakset vähän lämpenee, okei, nyt päästään niin kun se rytmi, että niin sä koko ajan tanssit koko ajan vaan. Että ei se niin kun huomattu sillä, että okei, me ollaan oikeasti 2 tuntia tässä niin kun heiluttu sisällä. Niin, kyllä. Pointtina, että kyllä se niin kun liikuntamuotona kyllä. Mun mielestä toimii ainakin tosi hyvin. Joo, siis jos miettii silleen, että on se niin kuin, varsinkin tälleen, kun opettaa 2 tuntia putkea, niin kyllä sen niin kuin, huomaa aina tuolla tokalla tunnilla. Se niin kuin, tuntee sen, että kun sun lihakset on oikeasti lämpimät ja se, että kun sä vaan teet ja teet ja teet. Oletko kokeillut ikinä tehdä silleen, että otat ensin sen, niin kuin, mikä tää on mitkä on mennyt edistyneemmän tunnin ja sitten alkeiskurssin jälkeen, niin pystyykö mennä sille muuvissa niin tähän silleen, onko vaikea tämä? Oletko kokeillut tämmöistä kompoa? Siis en oo, että niin nythän mulla on alkeet ekaan jatkokurssin sen jälkeen. Niin. Ja kun mä opetan, niin kun mä opetin Helsingissä edistyneet ryhmää marraskuussa ja joulukuussa, ja nyt mulla on keskitasoryhmä siellä niin menossa. Et keskitaso on sitten niin tämän jatkon ja edistyneiden välissä, mutta sielläkin tempo on taas nopeampi. Mutta silleen, että kun Lahdessa mulla on nyt esim. Tällä hetkellä vaan alkeet ja jatko, mutta nyt varmaan maaliskuussa nämä, ketkä on jatkokurssilla, niin näähän haluaa edetä. Niin. Mutta se, että siinä ei olisi
jotenkin mä en koe sitä järkevänä, niin. Että mä opetan eka sitä edistyneet tasoa ja mä hypin niin. Siellä 128 bpm, mä mennä ihan täysin, tiedätkö, ja on hiki vaan valuu. Sit 70. Joo, sit sen jälkeen pysähdytään ja ollaan silleen, että musta tuntuu, että se ei välttämättä ole. Se voisi olla vähän hyvä niin kuin palauttava treeni itselle kyllä, mites jos miettii. Niin, ja sitten voisi ehkä vähän siitä hiipua sitten siihen rauhoittumiseen. Niin, no joo. mut kyllä se silleen toimisi, koska se olisi vähän niin kuin palauttava treeni, niin. Mutta en mä kyllä silti ettekö. No, mites sitten Niin, lukihäiriö, muistihäiriö. Mulla oli joskus, että tuossa oli ihan joku tosi hyväkin kysymys, mutta niin, se meni niin kuin nyt tuli blackoutti, että niin siis kuka? Eli kato vaan. Ei siis katoin tässä vaan kelloa. Mäkin voin katsoa, joo. Niin se... kuka noi tekee noi? Niin kuin teet sä ite ohjelmat vai onko täällä joku ryhmä, joka tekee yhdessä ohjelmia? Mitkä ohjelmat? No. Nämä liikkeet ja systeemit, niin onko kaikki itse keksitty ja, tai haettu jostain, tai mistä ne niin kuin, tulee nämä liikkeet, mitä sä opetat sit, niin kuin, muille, että nämä sun... Niin siis kursseilla? Yes. Siis niin kuin, kurssikoreografiat mä niin kuin, keksin itse. Ne just. Joo, ja niin kuin, kehitän ne itse. Mutta tietenkin siis kaikki liikkeet, mitä mä niin kuin, itse osaan ja mitä mä oon oppinut, niin ne on vaan siis, että mä oon kattonut niin kuin, somesta videoita. Ja joo. Sitten mä oon vaikka nähnyt joku kivan kombon ja mä oon oppinut sen. Joo. Ja sit mä saatan yhdistää jonkun tietyn kombon mun niinku omaan koreografiaan silleen, että tavallaan niitä niinku vaikutteita ja ideoitakin, vaan täällä on bileet. Se mun ambulanssi näköjään tuli vähän myöhä. Vaikutteet ja ideat ja kaikki tällaiset, niin ne tulee niinku kaikkialta. Mm. Et sit jos on semmonen vähän niinku joku blokkitila vaikka päällä, että tuntuu, että mä en keksi, että miten tää niinku voi jatkuu. Sä mietit erilaisia komboja, mitä sä oot niinku nähnyt ja näin, ja se ei vaan toimi, niin silloin mä yleensä avaan sit aina sen IG:n ja mä alan vaan selaa kaikkia videoita, että mä oppisin jotain niinku uutta ja näkisin jonkun. Siinkin on luovaa tavallaan se, että sä niinku teet niinku se opettaminen ja se opiskelu niinku muita niinku liikeratoja, se on sitä luovaa työtä sit niinku löytää semmoisia onnistuneita niinku rytmejä, ja sit kun tulee vähän sama kuin tekisi jonkun biisi, että jotkut niinku breikkaa ja jotkut sitten vähemmän breikkaa, sit on sellaisia niinku, että tää on niinku, tää oli kova, ja sit tulee se onnistuminen niinku niitten löytöjen kautta ja kyllä, kyllä. Ja sitten varsinkin nyt, kun on enemmän alkanut tekemään koreografioita, niin nyt mä huomaan, että mä kiinnitän niin kuin tosi paljon huomioon siihen niin kuin musikaalisuuteen. Joo. Mä en tiedä, niin kuin, onko se musikaalisuus oikea sana, mutta se, että jos biisissä on tiettyjä jotain klik-klik-ääniä, että tavallaan vaan semmoiseen pieneen yksityiskohtaan siinä biisissä sä haluat keksiä joku kiva liikki. Joo, että tavallaan, että se, niin kuin, että se on se musiikin ja tanssin, niin kuin että se niin kuin toimii ja se pyörii. Että se ei ole vaan, että tää on tempo ja tää on liikkeet. Kyllä. Vaan että oikeesti siihen pitää käyttää aikaa, että sä niin kuin osaat sen biisinkin ulkoa. Joo. Tai jos siinä on sanoja, miten sä voit hyödyntää niitä sanoja, että sä teet tiettyjä liikkeitä ja näin. Että se ei ole vaan, että biisi ja sit keksit 8 eri liikettä ja sit niin. Siinä. Niin mä itse asiassa silloin tallin kysyinkin sitä, että mitä jos niin mä aina kilpailut jotenkin yhdistetään niin kuin laji, mutta siis jos Suflessa olisi niin kuin kilpailu, niin ketä se järjestäisi ja miten se niin kuin tapahtuisi, jos niin kuin tämmöistä niin kuin olisi? No siis tälläkin hetkellä itse asiassa on menossa somen kautta joku Suflekisa. Mä en ole ihan hirveästi siitä perillä, niin en osaa ihan hirveästi niin kuin sanoa. Mutta tämä on nyt toteutunut niin kuin silleen, että on ihmisiä, ketkä ne postaa niin kuin niiden omaa IGC-videot. Ja sitten tavallaan sieltä aina pääsee sitten jatkoon tietyt ihmiset. Niin, niin. Että kyllähän niin kuin noit on ollut niin kuin ulkomailla varsinkin se, että Red Bull on ollut joissain mukana jossain Shuffle-kisoissa ja tälleen, mutta että tämäkin on silleen keksitty silleen suht vähän aikaa sitten kuitenkin, että kehittyvä niin kuin miten mä sanon, onko tämä laji tai tanssi on, tai miten se niinku, se on, mikä tämä niinku on? Se on niinku tanssityyli, tai vaikka Shufflehan niinku tulee tuolta, mitä en edes muista miltä luvulta, herra jumala. Mut et kun se on mistä se niinku tulee?
voinko mä lunta? No ei ole väliä. Sä voit tehdä mitä vaan. Sä katsoa vaikka Googlesta, ei mua kiinnosta. Mistä sä nyt kerrot mulle? Ei sun tarvitse tietää, että se kaikki. Ei, mut kun koska sulla on toi kännykkä, mistä löydät kaiken tiedon. Mä haluan muistaa sen vuosiluvun. No mut sä tiedät, mistä sä löydät sen, niin se riittää. Eikö se ole just näin? Vastaus on kuitenkin sama. Joo, siis se on syntynyt 1980-luvulla. Eli ei ihan kauhean niin kuin, sille, melkein yhtä vanha kuin meikäläinen. Ja silleen, kun sehän on tullut niinku, tai siis niinku Melbourne Shuffle, mikä on, se on vähän niinku... Missä maassa se on ollut silloin? Onko Jenkeissä? Haloo, ei mun mielestä. Amerikassa. Ei oo. Yhdysvaltojen Amerikassa. Mä oon ollut Melbourne. Olit Kanadassa. Päästään Kanadaan. Keenet. Otetaan Kanadaan. No siis, kun se on tullut niinku stomping-tanssista, ja sit tässä on, että... Mä meinasin just sanoa, se oli ihan kielen päällä. Ai, se oli Kanadan jälkeen seuraava vastaus, mä en kerennyt, kun sä sanoit sen sieltä jo. Eli se oli siis tässä zombista. Joo. Mutta siis kun esim. Shufflen tavallaan se yleisin liike Running Man, sehän sit taas on niinku... Mitä mä en oppinut, mä olen se Walking Man. Walking Dead. Mutta, niin siis, kun, siis sehän on niinku sit taas lähtöisin niinku breakdanceista. Ah. Että on paljon liikkeitä niinku shufflessa, mitkä on lähtöisin niinku toisista tanssivaiheista. Niin, ja niin. Sitten shufflessa ne vaan tehdään vähän niinku nopeampaa. Niin, eli yhdistetty niinku eri lailla. Joo, kyllä. Tai tansseja, eri tansseja. Niin, eri tanssityylejä. Tanssilajia tai yleä. Joo. Eiköhän me rupea olemaan niin kuin tässä aika hyvin kaikkea. No, kiitoksia. Mä uskoisin kanssa. Tää oli hyvä. Thank you. Aika niinku... Näihin kuvia tunnelmissa. Näihin kuvia. Joo, kyllä. Takaisin Pasilaan. Mä voin vielä kerran opettaa sulle sen running game. No. Mennäänhän tonne kertavikielon päälle. Vielä kerran. Peilistä. Mä otan tämän peilin, tää on parempi peili. Tähän meitsin eko mahtuu tähän näin. Ai siihen mahtuu. Mahtuu koko eko melkein puoliksi ainakin. Tuolla ei ole peiliin, niin se ei mahu siihen. Okei, mutta nyt ja yks ja kato jee! Jee! Nyt uudestaan. White man! No niin, uudestaan. Ja y ja ka ja ko ja ne. Pitää syödä. Mä osaan tiistyä. Kiitos. No niin, tähän me nyt lopetetaan tämä video. Kiitos opetuksesta. Oli kyllä tosi makeeta. Mä voin ottaa muutaman tunnin vielä, että mä pääsen tähän rytmiin. Ehkä harjoittelen salaa kotona, mutta kiitos kun katsoit tähän asti videon. Ja nähdään seuraavassa videossa ja laita toki kommentteja alas, että osaat sä suflata ja miten meni. Moi moi!